Jumalan armo ja rauhaa, ystävät. Ilo nähdä teitä. Ja Johannes tuossa sanoo, että tuosta miesten laavuillasta, joo, meillä oli siellä sanaakin tarjolla, mutta ei tallennetta tule. Mutta nyt miehet, ollaan aina mietitty, että mitä siellä naisten päivissä tapahtuu ja illoissa tapahtuu. YouTubeen tulee Ulla Dahlénin puhe. Niin nyt miehet, heti kun tulee, niin kuunnellaan. Nyt vakoillaan, että mitä siellä vielä siskot saa. Eli päästään kerrankin mukaan. Että tämmöinen ainakin on tarkoitus toteuttaa. Mutta sitten tähän päivään evästä. Julkisten elämän käänteet kiinnostaa kansaa ja tämän on media huomioinut tehdessään juttujaan. Tänään lähdemme tutustumaan erään aikansa todellisen julkiksen elämään ja sen käänteisiin. Lähdemme kulkemaan profeetta Elisan askelissa, miehen, joka sai nähdä monia Jumalan ihmeitä. Elisan elämän kautta voimme saada rohkaisua ja voimaa omien valintojemme ja myrskyjemme keskelle. Annetaan Raamatun puhua. Lähdetään liikkeelle Elisan kutsumisesta profeetta Elian seuraajaksi ja samalla saamme taustatietoa hänestä. Ja ensimmäisestä kuningasten kirjasta luku 19, jakeesta 15, jakeeseen 16. Herra sanoi hänelle, mene ja palaa kulkemaasi tietä Damaskoksen autiomaahan. Kun saavut sinne, voitele Hasael Aramin kuninkaaksi ja Jehu Nimsin poika Israelin kuninkaaksi, Elisa Saafatin poika Aapel Meholasta, sinun on voideltava profeetaksi sinun seuraajaksesi. Profeetta Elia sai selkeän ohjeistuksen Herraltamme, kuka olisi hänen seuraajansa tulevana johtavana profeettana Israelissa. Elisa, Saafatin poika Aapel Meholasta. Elisan kotipaikka sijaitsi Jordanin varrella Isaskarin alueella pohjoisen valtion Israelin puolella. Israel oli aiemmin jakautunut kahteen osaan Israelin ja Juudan kuningaskunniksi. Profeetan tehtävä pohjoisen valtion usein niin jumalattomien ja pahuudesta suorastaan kilpailevien kuninkaiden keskellä ei ollut lähtökohtaisesti niitä helpoimpia ja kadehdittavimpia tehtäviä. Elisa joutui varmasti usein perin murheellisena seuraamaan elämänsä aikana vaikuttaneiden kuninkaiden Ahabin, Ahasian, Jooramin, Jehun, Joahan ja Joaan toimia 800-luvulla ja 700-luvun vaihteen tienoilla ennen Kristusta. Siellä ihan sitten 790-luvulla joskus niissä vaiheissa se sijoittui ja sieltä 800 varmaan niin kuin hänen elämänsä sijoittuu sinne kuitenkin 800-luvun ja 700-luvun tietämiin ennen Kristusta. Elia oli juuri ennen tätä edellä luettua Elisan profeetaksi voitelun toimeksiantoa saanut suuren voiton Karmel-vuorella Baalin profeetoista, kun tuli oli langennut taivaasta vain Elian rakentamalle alttarille osoittain, kuka palvelee elävää Jumalaa. Baalin profeetoille tämä muodostui tuhon päiväksi. Kuningas Ahabin Baalin palvontaan omistautunut puoliso Iisebel ei tästä riemastunut ja vannoi tappavansa Elian, minkä seurauksena Elia oli paennut Horebin vuorelle. Ja tuossa hetkessä siis oli tuo Horebin vuoren kokemus ja siinä tulee tämä toimeksianto Elialle. Elisa oli varmasti hyvin perillä tästä Elian suuresta voitosta Karmelvuorella, mutta myös haasteista tämän suuren profeetan tehtävässä. Niitä haasteita oli tuolloin ajoittain varmasti tarjolla usein enemmän kuin suurenkaan uskonsankarin usko kykeni kantamaan, josta tuo pako Horebille myös
kertoi. Koen sanoa jollekin ystävälle, että sinusta tuntuu, että sinulla on niitä haasteita nyt aivan liikaa. Odota vielä vähän aikaa. Herramme tulee ilmestymään sinun asioissasi. Sinä tulet selviytymään Herrasi avulla. Luetaan nyt ensimmäistä kuningasten kirjasta luvusta 19, jakeesta 19 jakeeseen 21. Ensimmäinen kuningasten kirja luku 19, jakeesta 19 jakeeseen 21. Lähdettyään sieltä Elia kohtasi Elisan, Saafatin pojan, tämän ollessa kyntämässä. 12 härkäparia kulki hänen edellään ja itse hän ajoi 12. Elia meni Elisan luo ja heitti viittansa hänen ylleen. Elisa jätti härät, juoksi Elian perään ja sanoi, salli minun suudella hyvästiksi isääni ja äitiäni, sitten minä seuraan sinua. Elia sanoi hänelle, mene, mutta tule takaisin. Muista, mitä olen sinulle tehnyt. Elisa palasi hänen luotaan, otti härkäparin ja teurasti sen. Härkien ikestä ja aurasta tekemällään tulella hän keitti lihat ja antoi ne väelle ja he söivät. Sitten hän nousi, seurasi Eliaa ja palveli häntä. Elisa oli siis taustaltaan maanviljelijä, joka oli kyntämässä härkäparillaan peltoa. Hän ymmärsi heti Elian viitan hänen ylleen heittämisen tarkoituksen. Elian viitta oli hänen profeettan asemansa ja arvovaltansa vertauskuva. Kutsu profeetan tulevaksi seuraajaksi ja tuossa hetkessä luonnollisesti vasta Elian erityiseksi profeetan oppilaaksi oli tuossa hetkessä annettu. Elisan sydän oli ihailtavalla tavalla heti avoin sille, mitä Herramme halusi hänen kanssaan tehdä. Elisa ei epäröinyt, laskelmoinut ja jäänyt jahkailemaan, että kannattaakohan se nyt sitten aivan varmasti vai eikö se kannata ottaa tätä tehtävää ja kutsua vastaan. Hän oli valmis radikaaliinkin elämänmuutokseen ja tämä oli varmasti yksi syy, miksi juuri hänet valittiin ja kutsuttiin tähän tärkeään tehtävään. Unohtamatta kuitenkaan sitä, että myös Pyhä Henki tätä halua ja rohkeutta hänessä vaikutti. Ilman Herraa me emme voi tehdä mitään, mikä tuottaisi ihan kaikista hedelmää. Niin se oli silloin, kun Elia ja Elisa vaikutti, ja niin se on tänäkin päivänä. Mitä Herramme on varannut meitä varten? Tästä kannattaa pyrkiä pääsemään perille. Herrallamme on meille kaikille räätälöity sopiva suunnitelma. Tämän suunnitelman ulkopuolella olemme rauhattomia, turhautuneita ja meistä tulee kriittisiä ja ärtyneitä. Koen sanoa jollekin ystävälle, että syy sinun turhautumisellesi on juuri tässä. Olet kierrellyt ja väistellyt sinua varten tarkoitettua suunnitelmaa. Nyt on Herralle antautumisen aika. Tämä antautuminen on asia, jota sinun ei tarvitse koskaan katua. Meidän kaikkien ei kuitenkaan kannata sovitella profeetan viittaa yllemme. Tehtävät, jotka eivät ole meitä varten, eivät kirjaimellisesti ole meitä varten. Ja Johannes tässä toi tästä kuinka Daavidin sotavarusteen pukemisessa oli pikkusen ongelmia, kun ne Saulin varusteet ei oikein ollut häntä varten tarkoitettu. Sopii hyvin tähän myös. Niin, on parempi, että me pyri tehtävään, joita ei ole meille tarkoitettu. Se tietää vain pahoinvointia niin itselle kuin toisille, jos olemme väärässä tehtävässä ja paikassa. Näin se menee. Roiku Herramme helmassa sinnikkäästi ja hellittämättä, että voisit päästä perille hänen tarkoitusperistään sinun elämäsi varten. Hyväksy Herramme suunnitelma, oli se millainen tahansa, niin saat kokea ihanaa suloista rauhaa ja levollisuutta sisimmässäsi.
Ja tähän suunnitelmaan saat myös kaiken tarvittavan varustuksen ja voiman, mikä on Jumalan suunnitelma sinun elämäsi varten. Jumalan antamat haasteet eivät aina kyllä ole helppoja, mutta ne ovat juuri sopivia meitä varten. Herramme sanat, että minun ikeni on sopiva ja minun kuormani on keveä, tarkoittaa juuri tätä. No sopivat, ne valjaat ja tehtävät meitä varten. Anoppini Kielo Hanisalo kouluttautui nuoruudessaan ompelijaksi ammattikoulussa ja pääsi sen jälkeen töihin Finlaysonin tehtaalle Tampereelle. Mutta hänellä oli tunne, vahva tunne sisimmässään, että Jumalalla oli vielä jotain muuta työtä varattuna hänen elämäänsä varten, joten hän työnsä ohessa suoritti keskikoulun. Keskikoulun jälkeen hän haki vielä lukion ja kirjoitti ylioppilaaksi sekä haki yliopistoon ja valmistui sitten aikanaan hammaslääkäriksi. Hammaslääkärin työ ja sen ohessa avautuneet mahdollisuudet palvella Herraa oli räätälöity häntä varten. Ne oli hänen elämäänsä tarkoitetut haasteet. Jumala johdattaa meitä usein olosuhteiden kautta. Me emme aina saa suoraa sanallista ilmoitusta siitä, että mitä meidän tulisi tehdä hänen valtakunnassaan. Aina ne ei ole sillä tavalla printtipaperille käteen tuotuna, että hei, tässä on sun tehtävässä. Mutta ollaan uskollisia siinä, mitä me ymmärrämme sisimmässämme Jumalan tahdoksi omalle kohdallemme. Koen sanoa jollekin ystävälle, että etkö näe Jumalan käden jälkeä elämässäsi? Herramme on johdattanut myös sinun elämääsi. Pyydä Herrasi avaamaan ymmärryksesi käsittämään tämä ja saat näin rohkaisua ja voimaa jatkaa eteenpäin. Olet ollut Jumalan suunnitelmassa. Elisa tiesi, mitä hänen oli seuraavaksi tehtävä. Hän ei aikonut palata maanviljelijän työhön, joten hän ei enää tarvinnut härkiään. Niinpä hän otti härkäparin ja teurasti sen. Härkien ikeestä ja aurasta tekemällään tulella hän keitti lihat ja antoi ne väelle ja he söivät. Elisa halusi tehdä kaikille selväksi, että hän on ottanut Herralta saamansa tehtävän vastaan. Hän ei jättänyt mitään takaportteja sen varalle, että jos profeetahommat ei sittenkään olisi hänelle maistuneet. Jos hän olisi jättänyt härät vaikka vuokralle jollekin toiselle, niin siitä olisi sitten tarvittaessa helpommin voinut palata maanviljelijän hommiin, kun olisi härät siellä odottamassa ja sitten taas painettu pellolle. Elisa osoitti uskoa kutsun todelliseen antajaan, elävään Jumalaan, että hän kykenisi pitämään palvelijansa kaikista tarpeista huolta. Että härät voitiin kyllä siinä sitten teurastaa ja sitten tavallaan juhlistaa sitä, että Jumala on kutsunut hänet profeetan tehtävää. Sitä oikein saatiin juhlistaa siinä hetkessä. Vanhempiensa hyvästelyn ja härkiensä teurastamisen ja lihojen keittämisen jälkeen Elisa oli valmis lähtemään seuraamaan ja palvelemaan Eliaa, tätä suurta Jumalan miestä, profeetan oppilaanaan. On mielenkiintoista, että Elisa mainitaan seuraavan kerran Raamatussa vasta hänen astuessaan Elian sijalle johtavaksi profeetaksi tämän taivaaseen nousemisen yhteydessä. Elisankin oli opettava omat koulunsa voidakseen täyttää oman kutsumuksensa. Hänkään ei ollut niin sanotusti heti valmis parasvaloihin. Elisa sai palvellessaan Eliaa nähdä, kuinka Elia toimi monissa haastavissa tilanteissa pahuuteen ihastuneiden kuninkaiden keskellä 7 vuoden aikana. Uskon, että hän sai myös kuulla Elialta, kuinka Herra oli auttanut ja vastannut rukouksiin monissa aiemmissa vaiheissa, kuten Sarpatin lesken pojan kuolleesta herättämisen hetkellä, ja näin Elisa sai oppia
Ja usko suureen kaikkivaltiaseen Jumalaan sai vahvistua hänen sisäisessä maailmassaan. Meidänkään ei kannata väheksyä omia koulujamme ja pyrkiä oikopoluille. Ilman koulujamme mekään emme voisi täyttää kutsumustamme. Kun minä annoin elämäni Jeesukselle, tulin uskoon silloisen naapurini saarnaaja Arthur Kukkulan luona, sain samassa kutsun Herraltani kokoaikaiseen hengelliseen työhön. En kyllä vielä tuossa hetkessä tiennyt edes sitä, että mikä seurakuntaliike tulisi olemaan hengellinen kotini. Kaikki oli ihan avoimena, mutta oli kutsu Jumalan valtakunnan työhön. Niinpä aloin kyselemään sitä paikkaani taivaan isältä. Puoli vuotta rukoiltuani ja uutta testamenttia tutkittuani menin Vammalan helluntaiseurakunnan tilaisuuteen ja sain sisimpääni varmuuden, että olen tullut hengelliseen kotiini. Tämä on minun kotiini, jossa Jumala tahtoo minun palvelevan häntä. En todellakaan olisi ollut valmis tuossa hetkessä saman tien astumaan kokoaikaiseen hengelliseen työhön. En ollut valmis. Taivaan isällä oli tuolloin vielä varattuna 7 vuoden koulutusjakso minua varten, ennen kuin sain astua sitten kokoaikaiseen tehtävään sisälle. Näiden vuosien aikana sain oppia monia arvokkaita ja elämässä tarvittavia asioita myös hengelliseltä isältäni Arthur Kukkulalta, josta olen kiitollinen Herralle. Meidän Herramme tietää, milloin on oikea aika astua hänen suunnittelemiin haasteisiin. Tämä tuo todellista turvallisuutta elämään. Jumalamme on kaikki tietävä. Meiltä kieltämättä menee välillä sormi suuhun elämämme haasteissa, vaikka se näin korona-aikaan ei saisikaan mennä, kun ei kerran saa sormia suunsa laittaa. Mutta kyllä se vaan, ystävät, niin on, että kyllä se välillä sormi taitaa suuhun mennä, kun oikein elämä haastaa. Katsotaan nyt Raamatusta taustaa Elian taivaaseen nousemiseen ja Elisan johtavan profeetan tehtävän vastaanottamiseen liittyen. Ja toinen kuningasten kirja, toinen luku, jakeet 1 jakeeseen 3. Toinen kuningasten kirja, toinen luku, jakeet 1-3. Siihen aikaan, kun Herra aikoi ottaa Elian tuulispäässä ylös taivaaseen, Elia ja Elisa olivat lähdössä Kilkalista. Elia sanoi Elisalle, jää sinä tänne, sillä Herra on lähettänyt minut Beetteliin. Mutta Elisa vastasi, niin totta kun Herra elää ja sinä itse elät, minä en jätä sinua. Ja he menivät Beetteliin. Beettelissä olevat profeetan oppilaat tulivat Elisan luo ja sanoivat hänelle, tiedätkö, että Herra ottaa tänään mestarisi pois sinun pääsi ylitse. Hän vastasi, kyllä minä tiedän, olkaa vaiti. Elia ja Elisa tiesivät kumpikin, että Elia otettaisiin pian ylös taivaaseen. Raamattu ei kerro meille, että he olisivat siitä mitään keskenään puhuneet. Elisa oli tuossa vaiheessa jo harjaantunut kuulemaan Jumalan äänen ja oli perillä taivaallisista suunnitelmista myös Elian suhteen. Olisikin ensisijaisen tärkeää, että saisimme ymmärtää ja nähdä, mitä Herra on tekemässä ja olisimme siinä mukana. Elia koettelee tuossa tilanteessa Elisaa pyytäessään hänen jäämään Kilkaliin. Elisa oli tarkasti kartalla asiassa eikä suostunut Elian pyyntöön. Uskon, että hän oli Elian oppilaana ja palvelijana oppinut tottelemaan mestariaan. Mutta nyt oli poikkeustilanne käsissä. Beettelissä olevat profeetan oppilaatkin olivat jo Elian ylösotosta perille. Nämä oppilaat olivat tunnustettujen profeettojen, kuten Elian ja Elisan ympärille hakeutuneita seuraajia, voidakseen saada hengellistä johtajaa koulutusta tuon hengellisesti erittäin pimeän ajan keskellä. Elisaakin varmasti jännitti, miten Herra toteuttaisi Elian ylösoton. Ei sitä nyt ihan joka päivä näitä tapahtunut. Ylösottoja. Elia ennen vain Haanok
oli saanut kokea ylösoton ilman luonnollista kuolemaa. Eli ei näitä nyt ihan joka päivä tapahtunut. Tämä jännittyneisyys ja jopa pieni kireys ilmenee Elisan sanoissa profeetan oppilaille, kun he tiedustelivat Elisalta, onko hän tietoinen, että Herra ottaa Elian pois hänen päänsä ylitse. Kyllä minä tiedän, olkaa vaiti. Siellä oli tieto jo hyvissä ajoin Elisalla, mitä on tapahtumassa. Sitten toisesta kuningasten kirjasta, toinen luku jakeesta 4:8. Elia sanoi hänelle, Elisa, jää sinä tänne. Herra on lähettänyt minut Jerikoon, mutta hän vastasi, niin totta kuin Herra elää, ja sinä itse elät, minä en jätä sinua. Ja he tulivat Jerikoon. Jerikossa olevat profeetan oppilaat tulivat Elisan luo ja sanoivat hänelle, tiedätkö, että Herra ottaa tänään mestarisi pois sinun pääsi ylitse. Hän vastasi, kyllä minä tiedän, olkaa vaiti. Jälleen kerran. Elia sanoi hänelle, jää sinä tänne, sillä Herra on lähettänyt minut Jordanille. Mutta hän vastasi, niin totta kuin Herra elää ja sinä itse elät, minä en jätä sinua. Ja he lähtivät yhdessä. 50 miestä profeetan oppilaiden joukosta lähti myös, ja he jäivät seisomaan jonkin matkan päähän, kun taas nuo kaksi seisahtuivat Jordanin rannalle. Elia otti viittansa, kietaisi sen kokoon ja löi sillä vettä. Vesi jakautui kahtia, ja he kulkivat virran yli kuivaa myöten. Elia koettelee Elisaa kaikkiaan 3 kertaa, mutta Elisa pysyy tiukasti mestarinsa läheisyydessä. Meitäkin koetellaan, mutta ei anneta uskomme herpaantua niissä, vaikka kieltämättä me tarvitsemme apua vapahtajaltamme niiden keskellä, voidaksemme niistä selviytyä. Se on totta. Jokainen meistä tarvii Kristusta. Se on tosiasia. Ei unohdeta. Me tarvitaan Jeesusta. Ja tämä on yksi mun lempiraamatun kohtia. Mutta kuinka se onkaan niin rohkaisevaa. Filippiläiskirja, Paavalin kirja Filippiläisille, 4:13. Kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. En tiedä, rohkaiseeko tämä sinua, mutta minulle tämä on ihan oikeastaan yksi raamatun helmiä. Ja käytän sitä usein saarnoissani, tunnustan. Tämä on niin hyvä kohta, että tämä pitää osata unissaan. Pyritään mekin pysymään Herramme Jeesusta lähellä, niin meidän ei tarvitse jäädä paitsi mistään tärkeästä ja meille tarkoitetusta asiasta paitsi. Ettei meidän tarvitse elämämme illassa huokailla, kun on jäänyt se oikea elämä kokematta, kaiken toisarvoisen perässä juostessa. Myös 50 miestä profeetan oppilaiden joukosta halusi päästä näkemään, että mitä nyt tapahtuisi. En kyllä oikeastaan ihmettele, että he halusivat seurata Elian ja Elisan askeleita tuona päivänä. Minäkin olisin ollut ehdottomasti siellä, jos olisin ollut elossa ja profeetan oppilas tuossa vaiheessa. Uskon suuren Jumalan ihmeisiin saaneen polttoainetta, kun Elia otti viittansa, kietaisi sen kokoon ja löi vettä. Ei sitä Jordanin kahtia jakamisiakaan kuivaa myöten kävelyä päästy ihan joka päivä todistamaan. Jälleen tuli tämmöinen suuri ihme käsiin. Aiemmin tätä oli päässyt todistamaan Israelin kansa tullessaan maata valtaamaan Joosuan johdolla. Oli se vaikuttava hetki varmasti myös Elisan elämässä. Miettiköhän hän tuossa hetkessä Joosua ja kansaa, kun hänkin yhtäkkiä saa nähdä, että oho, virta poikki ja siinä on kuivaa maata kävellä Jordanin yli. Kyllä siinä varmaan oli Elisallakin, että oho, mitä tässä tapahtuu. Sitä, että hänkin saa todistaa todella samankaltaista ihmettä ylittäessään Elian kanssa Jordanin virtaa kuivaa myöten. Kun Keski-Suomen maakuntateltan pitkäaikainen telttamestari Eino Valdén oli aikoinaan Keski-Suomessa eräällä paikkakunnalla pitämässä hengellisiä kokouksia,
Majapaikan isäntä kertoi murheellisena Einolle, että yksi talon lehmistä sai kerta toisensa jälkeen keskenmenon. Mitä sinä puhut? Teidän lehmänäkö saa keskenmenon, ihmetteli Eino. Mennäänpä sinne navettaan. Miehet askelsivat navettaan, jossa Eino rukoili lehmän puolesta ja sanoi, tämän jälkeen ei tule keskenmenoja. Einon tiedustellessa myöhemmin isännältä, miten asiat olivat, isäntä vakuutti iloisena, että ei sen jälkeen on kaikki ollut oikein hyvin. Lehmä on poikinut ongelmitta ja oikealla ajalla. Tässä toteutui psalmin 36 ja 7 lupaus. Ihmistä ja eläintä sinä autat, Herra. Meillä on ihmeellinen Jumala. Kannattaa rukousta muuten käyttää oikein runsaasti hyväksi. Ihmeiden aika ei ole kyllä vielä nytkään mennyt ohi. Koen sanoa jollekin ystävälle, että ala periksi antamatta rukoilemaan ihmettä omalle kohdallesi. Herramme tulee vastaamaan vielä sinun pyyntöösi. Tarja Matikan todistus viime ehtoollisjuhlasta siitä, kuinka hänen jännepinteiden aiheuttama käsien puutuminen kaikkosi, kun hänen puolestaan oli rukoiltu Jeesuksen ihmeellisessä nimessä edellisessä Light Up Sunday-tilaisuudessamme. Annetaan tämän rohkaista meitäkin etsimään ihmeiden Jumalaa. Ja siellä nokelaisen joukokin sai yhdessä Light Up Sundayssa, missä oli Antti Koski vierailulla myös, niin sai omalle kohdalleen kokea suuren ihmeen. Ja tänä päivänä on terve. Et se on siis, meillä on ihmeiden Jumala. Ja siellä oli vaiva, jota oli joukolla ollut 25 vuotta, kun se oli, että täällä limakalvot oli vaurioitunut ja tuhoutuneet. Ja piti lääkkeillä yrittää selviytyä se 25 vuotta. Mutta sitten Jumala ilmestyi parantajana ja jouko on tänään terve. Eli eikö olisi hyvä osoite lähestyä Herraa? Odottaa, mitä Herra meille antaa, ja nyt me saammekin rukoilla. Kuka teistä odottaa ihmettä omalle kohdalle? Voit nostaa kätesi tänään ylös. Herra näkee aivan jokaisen käden, sinä joka odotat ihmettä. Herra, kiitos siitä, että me saadaan nyt lähestyä sinua ihmeiden Jumalaa. Kiitos, että sinä olet ihmeiden Jumala todella tänäänkin, ja kiitos Herra, että sinä olet parantaja, sinä olet lohduttaja, sinä olet rohkaisija, sinä olet voimanantaja. Herra, sinä olet kaikkia meille. Herra, me kiitämme, että olet tähän asti meitä auttanut ja olet auttanut läpi myös niissä tilanteissa, kun et ole ottanut jotakin sairautta tai vaikeata tilannetta meidän elämästä, mutta olet antanut meille voiman mennä niistä läpi. Herra, me kiitämme kaikesta siitä, mitä sinä annat. Kaikesta siitä hyvästä, mitä sinä annat. Herra, kiitos, että me saadaan tuntea oikein sinun läsnäolosi ja sinun voimasi. Näit jokaisen käden, joka nousi, odottaen ihmettä sinun valtakunnastasi, sinun valtaistuimeltasi. Kiitos siitä, Herra, että huomioit jokaisen käden noston ja jokaisen tarpeen. Herra, me pyydämme, että saisimme paljon tulevina päivinä todistaa, Jeesus Kristus on minun parantajani, Jeesus Kristus on minut vapauttanut, Jeesus Kristus on minua rohkaissut ja nostanut ja kantanut. Kiitos siitä, Herra, mitä sinä olet tekemässä. Herra, me ihailemme sinua ja me kiitämme, että tämä kaikki on mahdollista Golgatan ristin tähden. Kiitos, Jeesus, että sä vuodatit kalliin veresi. Olit valmis kantamaan rangaistuksemme meidän synneistä ja rikkomuksista ja kärsit, että meille voisi tulla myös apu, kokonaisvaltainen apu. Me Herra kiitämme. Ihmeellinen olet, ihana olet. Kiitos Jeesus sinusta. Aamen.